todella paljon. Me olemme täällä tänään yhdessä lähettämässä hyvin selvän viestin Orpolle, Purralle ja Satoselle. Tämä ei meille käy. Hyvät ystävät, tämän hallituksen politiikassa ei ole kyse pohjoismaisesta työmarkkinapolitiikasta. Tämä on pohjoismaisen mallin vastakohta. Tässä hallituksen politiikassa ei ole kyse työllisyyden parantamisesta. Näillä heikennyksillä ei edes ole työllisyysvaikutuksia. Ja tässä ei ole kyse siitä, että hallitus olisi saanut suomalaisilta mandaatin tehdä tällaista politiikkaa. Perussuomalaiset jopa lupasivat vaaleissa, että lakko-oikeuteen ei kosketa. Hyvät ystävät, tässä on kyse siitä, että Orpo, Purra ja Satonen haluavat tehdä pysyviä muutoksia suomalaiseen yhteiskuntaan. He haluavat pysyvästi heikentää suomalaisten työntekijöiden työehtoja ja he haluavat pysyvästi vaikeuttaa ja estää suomalaista ammattiyhdistysliikettä tekemästä sitä, mitä se on aina historiansa kautta tehnyt, puolustanut suomalaista työntekijää. Hyvät ystävät, tälle politiikalle on vaihtoehtoja. Hallituksen ratkaisut ei ratkaise yhtäkään suomalaisen työelämän todellisista ongelmista. Me tiedetään, että työttömyys Suomessa ei johdu siitä, että meillä olisi liian hyvä työttömyysturva. Eikö vain? Me tiedetään, että työttömyys Suomessa ei johdu siitä, että työttömät eivät haluaisi mennä töihin. Puoli minuuttia jäljellä. Hyvät ystävät, yksikään yritys ei pärjää ilman osaavia, sitoutuneita, palkkansa ansainneita työntekijöitä, ja siksi me olemme täällä tänään. Mutta tässä on myös kyse suomalaisesta demokratiasta. Poliittisella lakolla on aikoinaan aikaan saatu tähän maahan yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Siksi tässä taistelussa on myös kyse ihmisoikeuksista, demokratiasta, työntekijöiden oikeuksista ilmaista oman mielipiteensä. Ja siksi, hyvät ystävät, mä kysyn nyt teiltä lopuksi, olemmeko valmiita